Tervetuloa. Pitkän tauon jälkeen verkkostudio meni katkolle tuolloin, kun YouTube aloitti meitä blokkaamaan ja näytti siltä, että seuraavasta lähetyksestä häipyy koko kanava, niin todettiin Joonin kanssa, että eiköhän tämä nyt ollut tässä 2 vuotta verkkostudiota. Oikein paljon kiitoksia kaikille verkkostudiota seuranneille ja tultiin tilanteeseen, jossa Suomessa valta kaapattiin törkeimmällä tavalla ja monet on toivonut, että palataan takaisin ääneen ja kuitenkin niin kuin yhteinen mielipide oli se, että tämä idea Fennomaasta ottaa nyt niin kuin valta-aseman, ottaa prioriteetin, se tulee nyt pakosta. Sitä keväästä lähtien sitä nykyisessä johtoryhmässä keskusteltiin ja ideoitiin ja siitä sitten alkoi rakentaminen. Todella haastavaa aikaa, kiireistä, ei ole kesälomaa oikeastaan nähnytkään, pari vapaa päivää, ei ole aikaa, koko ajan deadlineit lyö päälle ja hirmuisesti on tullut pyyntöjä, että palataan takaisin ääneen. Nyt ollaan takaisin äänessä ja uusi formaatti on Fenno Studio. Keskitytään suomalaisten patriottien näkökulmasta tarkkailemaan sitä, että mitä on käynnissä. Toisaalta tilannepäivitykset siihen, että miten fennomaalaisten elämä, miten Fennomaa projektina, hankkeena edistyy. Se on valtava suurhanke, jopa geopoliittinen hanke, suurin työmaa, minkä mä oon eläessäni aloittanut. Samalla kuitenkin MV-lehti, verkkomedia, valtamedian haastaminen, sen on jatkuttava, taistelun on jatkuttava kaikilla tavoin ja yhä laajemmin ryhtymisiin. Mitä nyt voi sanoa tähän heti alkuun on se, että uutiset, ensin tulee tieto, sitten tulee toiminta. Jo pitkään MV-lehdessä on kirjoittanut Jonathan Videlli, joka tekee meille sitä hyvin ainutlaatuisen tärkeää päivän raportointia, napsii tietoa maailmalta, peilaa sitä hyvinkin syvällisesti usein siihen, että mitä oikeasti nyt tapahtuu, mitä aikuisten oikeasti, ja pyrkii omalta osaltaan myöskin provosoimaan keskustelua siitä, että mitä ihmettä nyt tapahtuu. Se, mitä alkoi puoli vuotta sitten täällä Donbassissa, tämä eskalaatio Ukrainan sisällissotaan, niin on toiminut laukasimena hyvin suurelle, josta Pepe Escobar tänään kirjoitti, niin tämmöiselle geopoliittisten mannerlaattojen muutokselle. Ja siinähän on kyseessä multipolaarisen maailman ja lännen hegemonian välinen mittelö. Ja jopa tuntui siltä, että se Ukrainan eskalaatio ajettiin siihen voimaansa, millä se nyt on sitten operaatio Z erikoisoperaationa jatkunut, niin se Venäjä pakotettiin sotilaalliseen interventioon erityisesti sen takia, että NATO pääsee laajentumaan pohjoiselle kohti arktista aluetta, Murmanskia, Pietaria, Kaliningradia, eli Itämerelle liittämällä Suomi ja Ruotsi lännen sotilasliittoon. Se on hyvin perusteltu väite ja se on hyvin ilmeisen jopa ilmeinen strateginen tavoite. Ja Suomen työntäminen puskurissa Venäjää vastaan tapahtuu kaikin mahdollisin tavoin. Jopa valtionhallinto tällä hetkellä puhuu siitä, että suomalaisten on valmistauduttava talvisodan talveen. Miettikää, talvisodan talveen. Palttoota päälle tulee kylmä talvi ja pitkä talvi, vaikea talvi. Ne on tuhoamassa koko Suomen. Niin kuin ollaan vuosia jo varoitettu. Ja näinhän tämä globalistien touhu on.
Itse on toiminut yli 10 vuotta sen eteen, ettei sitä toukokuun 18. päivää koskaan olisi tullut ja NATO-vallankaappausta tapahtunut, mutta niin ne vaan onnistuvat sen painamaan lävitte. Ja silloin kun 2014 se vallankaappaus alkoi suurella valtiopetoksella Sauli Niinistön johdolla Walesin huippukokouksessa liittämällä Suomi Naton isäntämaasopimukseen ilman tietenkään mitään eduskuntakäsittelyä, eihän se nytkään ollut mikään käsittely, kun läpi pakotusjuttu. Niin, mutta silloin ei ollut edes sitä. Silloin julistauduin separatistiksi, Suomen separatistiksi, en kokenut, että Suomi on sinänsä vielä menetetty ja päinvastoin vaan kovempaa taistelua sitä vastaan, ettei me menetetä koko maata, mutta nyt se on mennyttä. Niin ne vaan sen kaappasivat. Suomi on sotilaallisesti, taloudellisesti, poliittisesti, ulkopoliittisesti, geopoliittisesti, etnisesti, kaikin tavoin miehitetty maa. Suomalaisille on tulossa kylmä. Ei ole sähköäkään välttämättä enää, ja jos sitä jollain saa, niin siihen ei pikkurahaniput enää riitäkään. Mutta koko runkoverkko on vaarassa. Vesijärjestelmät, tietoliikennejärjestelmät, kaikki. Sen lisäksi on laadittu kaikenlaisia poikkeustilallakeja jo hyvissä ajoin valmiiksi, osoittaen sen suunnitelmallisuuden, millä on menty ja mennään. Ettei suomalaisille jää tuhkikaan pesästä. Järkyttäviä aikoja, haastavia aikoja, mutta taistelu jatkuu ja siksi Fennomaa. Siksi Fenno Studio. Tervetuloa oikein paljon. YouTubeen me ei nyt oikein niin kuin hirveästi ei kiinnosta. Meidän elinaika Fenno Studioilla kovenevassa totaalisen informaatiosodan aikakaudessa, mikä käynnistettiin Venäjän vastaisessa totaalisen informaatiosodan ja taloussodan aggression yhteydessä, niin mahdollisesti avataan kanava, kun nämä varsinaiset lähetykset sitten tässä alkaa. Tämä on tämmöinen koelähetys, testilähetys, tervehdys. Täällä ollaan, täältä tullaan. Ja Videli tulee kohta mukaan lähetykseen kertomaan omat terveisensä. Ja avataan ehkä joku sisarkanava, mutta pääasiallinen kanava on Tokentube. Siellä juurikin katson, on tuossa sivusilmissä niin tervehdyksiä. Sieltä katselen sitten, että jos sieltä tulee kommenttia ja kysymystä, niin voin niihin vastata, mutta fennomaalaisille tulee Telegramiin sitten varsinainen erikois- ja interaktiivinen lähetys näiden päälähetysten lisäksi, mitä me vedetään tavallaan viikkokatsauksina. Ja ne fennomaalaisille, eli suomalaiset jakautuu tällä hetkellä ja tulevat jakautumaan minun elämässäni suomalaisiin patriootteihin ja suomalaisiin. Suomalaiset patriotit on niitä, jotka taistelee Suomen puolesta rakkaudesta eikä ketään vastaan. Ne on niitä, jotka päättää selvitä siitä haasteesta. Ne on niitä, jotka ei tartu NATO-aseeseen. Ne on niitä, jotka huolehtii omasta ja lähimmäisten turvallisuudesta ja on päättää yhdessä rakentaa suomalaisille paremman tulevaisuuden. Mikä se tulevaisuus tulee olemaan, missä se tulee olemaan, miten se tulee olemaan, en minä voi sitä tietää, eikä voi sitä määrätä, eikä mulla ole haluakaan siitä. Mutta mä haluan huolehtia kaikin mahdollisen tavoin siitä, että suomalaiset kykenee organisoitumaan, järjestäytymään. Ja Fennomaan perusideahan on antaa uusi henkilöllisyys, uusi sosiaaliturvanumero, uusi nimi, uudet alustat, uudet foorumit, eikä lännen tiedustelupalveluilla tai millään muullakaan kolmannella osapuolella ole mitään käsitystä siitä, kuka on Teppo K, Pro Patria tai Jukka C. Sadat suomalaiset on alkanut rekisteröitymään ja ovat tehneet sen.
Ja ollaan jo siinä ajassa ja siinä hetkessä, että tästä voisi jo käynnistää ne platformit, mitkä mulla tuossa sivuikkunassa on. Ja IT-miehet kaikki on tehnyt omaa hommansa, mutta nyt tarvitaan malttia ja nöyryyttä. Suomen ja Venäjän välinen välirikko, Suomen uhkaava asema, Venäjän kansallisia intressejä ja elintärkeitä asioita. He tekivät jo viime marraskuusta lähtien selväksi, että NATOn itälaajentumista ei sallita ja se koskee Ukrainan lisäksi luonnollisesti Suomea. Murmanskia, Pietaria, Kaliningradia ei sallita uhattavaksi. Mitä me voidaan me suomalaiset, rauhaa rakastavat, kulttuuriamme kunnioittavat, perustuslakiamme arvostavat, valtiosääntöjä kunnioittavat suomalaiset voidaan tehdä? Ne haluaa hiljentää jokaisen ja oli täysin tiedossa se, mitä suojelupoliisin päällikkö Antti Poitso-Pelttari tuossa julistikin sitten, että on rikollista jakaa informaatiota, mikä ei ole valtamedian tuottamaa, Suomen valtamedian hyväksymää mediapoolin rakentamaa. Eli kaikki haastava informaatio on rikollista. Sen takia tarvitaan vastarintaliike informaatiosotaan, informaatioliikenteeseen ja siksi Fennomaa, siksi verkkotasavalta. Ei Pelttarilla tule mitään tietoa siitä, että kuka on kukin Fennomaassa ja siitä pidetään huolen hyvinkin yksinkertaisin, mutta tehokkain konstein, eli antamalla suomalaisille mahdollisuus maanpakoon oman henkilöllisyytensä kanssa ja jatkaa elämäänsä Suomessa, keskustelua, verkostoitumista, pelkäämättä sitä, että totuuden puhuminen ja asioista moninapaisesti keskusteleminen aiheuttaisi poliisien rynnäkön työpaikalle, kotiin, otsikoita, pidätyksiä, kaikenlaista, mitä Suomen patriottien päämenoksi globalistien pöydillä on suunniteltu. Nationalistit ja patriotit repeää taisteluun keskenään. Se nähtiin Ukrainassa. Perussuomalaiset on Svoboda-puolueen kopio. Samaa natsismia nostetaan russofobian niskoilla aina jotakin vastaan. Lähinnä tämä on nähty ja tämä on tiedetty ja tämä on tunnettu ja sen takia perustetaan jotain sellaista, mitä olisi pitänyt Ukrainaan perustaa jo aikoja sitten. Ne olisi tarvinnut oman Fennomaansa. No ei kai sellainenkaan myöhäistä ole, mutta koitetaan ottaa opiksemme näistä geopoliittisista muutostiloista ja tektonisista jyrinöistä. Aika on siis kypsä. Tarpeeksi monta sataa fennomaalaista on jo liittynyt, että voidaan avata foorumit, voidaan avata fennomaalaisten sosiaalinen media, tehdä kunnolliset kotisivut, julkaista ne, mutta ongelma on aika ja resurssit. Koko Fennomaa-hanke on omasta lompakostani, en ole siihen toistaiseksi saanut vielä mitään tukea. Olen ottanut yhteyttä täällä Donbassin ja Donbassin hallinnon aikana vuodesta 2015 vuoteen 2018 asti sen aikaisiin kumppaneihin, ottanut yhteyttä Venäjän hyvinkin korkeille tahoille ja kertonut, että suomalaiset patriotit ei halua sotaa. Me ei haluta tuhota meidän isiemme maata. Me halutaan ystävyyttä ja veljeyttä ja kunnioittaa sitä naapuruussopimusta, mikä maiden välillä edelleen on. Ja että me tunnustetaan se, että NATO kaappasi vallan epädemokraattisesti Suomessa, eikä me suomalaiset saatu siihen vaikuttaa. Me ollaan kehrattu tämmöinen porukka,
fennomaalaisten porukka, jotka haluaa jatkaa rajat ylittävää yhteistyötä kaikkiin suuntiin, eikä ketään vastaan. Ja venäläiset patriotit ja patriottinen johto on suhtautunut hyvin lämpimästi näihin avauksiin, mitä mä täältä Donbassista Moskovaa ja Pietariin on tehnyt. Osallistuminen SPIF-konferenssiin oli iso askel ulos siitä kuviosta, mihin mä oon täällä Donbassin tasavalloissa tottunut, ja meni oikein hyvin. Meni erittäin hyvin. Sitten tuli kutsu Moskovaan, missä olin viime viikon. Ne on isoja keikkoja, ne on kalliita keikkoja, ne on vaativia keikkoja, fyysisesti, henkisesti, taloudellisesti. Mennä sinne, tavata, pitää olla kaikki, paketti pitää olla valmiina, se on suurvallan korkeinta johtoa. Ei sinne voi mennä harjoittelemaan asioita. Pitää olla selkeät sävelet, nöyrästi, maltilla, mutta rohkeasti ja päättäväisesti. Viedä sinne Suomen lippu. Olla ainoana suomalaisena paikalla Venäjän pääfoorumeissa. Ja sinne tuli kutsut. Ja ne on vienyt tässä nyt vähän aikaa. Ne viikon työmatkat, ajomatkat, muistiotyöt, jälkityö, niin kuin ne, jotka bisneksessä ja isoissa kuvioissa on mukana, tietää, että se neuvottelu on sinänsä vaan semmoinen ristäyskohta. Se tuottaa lisätöitä, se tuottaa kotitöitä, se tuottaa jälkipalaveri, yhteydenpidot, sihteerityötä. Ja ei se ole vaan käynti jossain ja sitten paluu himaa ja unta lonkkaa ja seuraavana päivänä normipäivä, ei. Nämä vaatii, ne koko ajan se menee eteenpäin. Nyt on tullut jo 3. neuvottelukierroksen kutsut, jo 2 eri paikkaan. Ja toinen sijaitsee lähellä Suomen rajaa, mutta en viitti paljastaa vielä ennen kuin asiat on niin kuin konkretiaa, mutta prosessi jatkuu. Venäjä on suurvalta ja siellä on se on valtava haaste päästä niin kuin tasaiselle keskustelemaan ja paikkaamaan sitä vajetta, minkä Suomen tasavalta rikkoessaan suhteensa Venäjää on nyt aiheuttanut. Se on iso vahinko. Ja miten me pystytään niin kuin sit kansalaisdiplomatialla korvaamaan niitä kriittisiä keskusteluyhteyksiä ja toiminnan yhteyksiä, niin astumista tuntemattomaan, mutta koitetaan puhtaalla omatunnolla pärjätä ja siinä tulee sitten tämä yhteisövoima, jonka mä tarvin kipeästi jo tueksi. Kiitoksia kaikille johtoryhmään tulleille. Meillä on valtava hyvä hallintopäällikkö, joka tekee loistavaa työtä. Kaikki on suomalaisia, ruplaakaan ei ole järjestelmässä sisällä. Ja tavoitteena on se, että tämän ensimmäisen 3 kuukauden aikana se systeemi jo rullaa. Mutta tehdään jotain semmoista, mitä maailmassa ei ole koskaan aikaisemmin tehty. Tuotetaan se hyvin niin kuin kiivaaseen geopoliittiseen murrostilaan ja toivotaan, että se antaa suomalaisille mahdollisuuden selvitä. Suomalaisuuden. Suomi sinänsä on mennyttä kalua, mutta me ollaan kuitenkin olemassa. Ja niin kuin sanoin, niin kutsuu pukkaa ja se tarkoittaa sitä, että ihan konkreettisesti, en mä halua salailla sinänsä mitään, mutta mulla on nyt, niin kun en mä itsekään kaikkea tiedä, mä painan tarkkaavaisesti harkinnalla ja näyttää siltä, että ensi viikko mulla on aikaa niin kuin tehdä, mutta mulla on koko ajan uutistyö päällä. Ja valtava halu tuottaa uutisvirtaa, mutta aika on suuri ongelma. Että mä priorisoin Fennomaahan ja se on nyt se, mikä ratkaisee että mun ajankäytön. Mutta se seuraava keikka, työmatka on se 3. ja mahdollisesti niin kuin niittaava, että ei todellakaan ei saa mokata nyt. Pitää painaa rohkeasti. Se, mikä aloitettiin Pietarissa, mikä vahvistui Moskovassa, niin on nyt ollaan niin kuin, että sitten kun se tontti
siihen tekemiseen on luja ja pohjatyö on tehty, niin sitten on hyvä rakentaa meidän yhdessä sellainen fennomaa, minkä suomalaiset haluaa rakentaa. Ja se interaktiivisuus ja suora demokratia ja kaikki ne päätöksentekokeinot ja se hallinto, sen mä lupaan, että suomalaisissa käsissä mä tappelen sen meidän riippumattomuuden ja itsenäisyyden puolesta, että Fennomaa-hanke on meidän. Kaikkien Fennomaahan rekisteröityneiden ja tulevaisuudessa kansalaisuuksia saavien. Siellä on paljon juttuja ja ne, jotka tuntee Venäjää ja tietää sen byrokratian ja sen valtavan massiivisen, siis todella, jos ei se aikaisemmin mulle selvinnyt, kuinka suurvalta Venäjä on, niin kyllä se viime viikon aikana selvisi. Täällä Donbassissa, kun eletään tämän pikkutasavalloissa ja katsellaan sitä äiti Venäjää täältä, niin se on vaan semmoinen iso siellä. Mutta kun sä menet siihen sen vallan ja sen voiman kerta kaikkiaan ytimään, niin mä oon edelleen, karva nousee pystyyn, kun sitä potentiaalia ja se on vaan kerta kaikkiaan valtava voima. Ja sen kanssa ei leikitä. Ei todellakaan, siis Suomen globaalistihallinto on tehnyt nyt niin suuret kardinaalimokat aliarvioimalla tätä, mitä vastassa on, mutta kyllähän ne jo pelkää itsekin sitä. Itse olen vain huolissani. Ja se on Fennomaan, tähän loppuun haluan ihan juuri saada Jonathan Widelin mukaan. Mulla on niin paljon puhuttavaa, mä oon ollut niin pitkän aikaa tavallaan omissa oloissani teidän keskellänne kuitenkin jatkuvasti työskennellä ja uutisoida, mutta näin niin kuin meidän kesken jutellen, niin taukoa on, niin sanottavaa on enemmän kuin minuutteja. Tämä on ajankäytännöllinen kysymys. Olen pahoillani siitä, että ne prosessit, jotka tuottaa sen verkkotasavallan vision, ne vaatii, kun jokainen askel vaatii hyvin huolellista. Mutta mä haluan sen painottaa, että olkoon se palvelutuote ja olkoon se tapa, millä se Fennomaa organisoituu ja rakentuu, ja minkälaiset verkostoitumistyökalut me onnistutaan teille kehittämään IT-päällikköjen ja hallintoryhmän, ja teille kaikille tulee myöskin kutsuja työryhmiin, ja se koko homma tulee avautumaan kaikkien fennomaalaisten ulottuville tasavertaisesti. Oma tehtävä on vaan huolehtia siitä, ja toteuttaa sitä fennomaalaisten tahtoa. Niin rekisteröitykää. Miettikää nyt sitä tilannetta, mihin Suomi on joutumassa. Ihan lähikuukausien. Se voi alkaa jo viikkojen päästä. Valtamedia ei kerro totuutta, se ei koskaan kertonut vuoden 2011 lähtien, varsinkaan sen jälkeen, kun tämä viimeinen informaatiosodan vyörytys alkoi, joka muuten alkoi Venäjän edellisistä silloisista parlamenttivaaleista, niin jokainen, joka on omaa matemaattisia lahjoja tai edes vähänkin valtiomieskykyä tai semmoista maalaisjärkeä ymmärtää sen, että jos lennosta katkaistaan tuontisähkö, hiili, kaasu ja samaan aikaan on ajettu alas turvetuotanto, omavaraisuustuotanto. Ruotsin energiaverkko oli viime talvena, me tehtiin paljon uutisia MV-lehteen siitä, kuinka kireellä Ruotsin energiaverkko oli viime talvena. Se oli hiuskarvan varassa, ettei ne kaatunut koko maan energiaverkko. Niin nyt Suomi, kun luottaa länsituontiin, mutta Baltia on ilman energiaa, Ruotsi on ilman energiaa, Suomi on ilman energiaa ja Norja ei halua antaa sitä energiaa, koska niiden on pakko varmistaa se energiansaanti niiden omille fossiilisten polttoaineiden tuottojärjestelmille ja omalle yhteiskunnalleen, eikä ne ole EU:ssa. Mistä Suomi meinaa hankkia teille, hyvät rakkaat patriottiystäväni, millä me saadaan pidetty netti ylhäällä Suomessa, jos ei ole sähkö?
millä mikään pysyy pystyssä. Ja nyt puhutaan kuin apokalyptisesta romahduksesta, johon kaikki merkit viittaa. Niin ei ole mitään takeita siitä, että verkkostudioon voi katsoa ensi talvena, vaikka me miten sitä tuotettaisiin, niin sitä ei vaan Suomesta näe, kun ei ole sähköä. Ei ole tarpeeksi linjatehoja. Ja jotenkin se viesti pitää saada sinne kentälle, ne kriittiset viestit, mitä täältä venäläisen maailman puolelta, koskien ihan vaikka leivän toimituksia. Jos mä tiedän, että fennomaalaiset on nälässä, niin luuletteko te, että mä en toimita teille ruokaa ja lähetän valkoisia rekkoja sinne? Mutta mihin ne valkoiset rekat tulee? Miten me saadaan kommunikaatio niin? Tai että siellä on suomalainen maatila, mikä avaa ovensa. Siellä on joku keskitetty majoituspaikka kylmettyville ystäville, mihin voitte hakeutua, karttakoordinaatteja, erilaista hätätilatoimintaa, joka tukeutuu keskinäisen suomalaisten patriottien toistensa auttamiseen. Niin tämä on sellaista kriittistä informaatiota, mikä pitää saada läpi kaikissa tilanteissa. Se, että te saatte edes hetkeksi jostain sähköpostiyhteyden teidän Fennomaa sähköpostitilille, joka on täysin tietosuojattu ja turvallinen tapa meidän väliseen kommunikaatioon, niin se voi pelastaa teidän hengen. Tässä ei ole mitään leikkiä, eikä se on se tapa. Tai että nämä onnistuu, nämä Naton, CIA:n, False Flag-operaatiot, hybridioperaatiot sytyttämään sodan. Ja se valtava venäläinen armeijakunta lähtee liikkeelle, joka on pysynyt asemissaan kyllä koko tämän viimeisen puolen vuoden ajan. Ja se lähtee tulemaan kohti Suomeen. Niin siinä vaiheessa on turvalliset koordinaatit suomalaisille patriooteille erittäin tarpeen. Miten toimitaan kaikissa skenaarioissa? Miten saadaan informaatio kulkemaan rajojen yli niin, että suomalaisten parhaimmista, te jotka ette ansaitse tulla tuhotuksi, selviätte. Ja me selvitään yhdessä siitä. Nämä on isoja kysymyksiä, nämä tulee lujaa päälle. Kun mä jouduin perustamaan Fennomaan, niin mä itkin. Mä oon niin pettynyt siihen, että tähän piti lähteä. Tähän piti tulla. Kun tajuaa sen, että voi jumalauta, voiko ne olla noin idiootteja, ettei ne edes siihen Turkin viimeiseen varoitukseen osannut tarttua. Ei. Kansallinen itsemurha. Suomalaisuuden tuho. Mitä ne mistään välittää? Lisää kokkeliin enää vaan. Sehän toi meininki on. Myrkkypiikkejä kansalle ja kokkeliin enää. Loistavaa toimintaa. Mutta eihän me voida missään tilanteessa antaa periksi. Ei suomalainen patriotti koskaan antanut periksi, eikä tule antamaan periksi. Siksi me tapellaan yhdessä. Nyt on puoli tuntia puhuttu ja nyt on Jonathan Fidelin aika, korkea aika tulla antamaan oma tervehdyksensä, mutta nyt kun painotan vaan sitä, että jos ei muuta, niin se perusinfran ja sen koko tämän toimintasuunnitelman ydin on kahdenvälisen tietojärjestelmän rakentaminen ja se on teidän ulottuvilla. Tehkää rekisteröityminen Fennomaahan, niin silloin se ensimmäinen ja se tärkein on tehty ja te voitte nukkua asteen rauhallisemmin missä tahansa päin Suomea asutte, koska sitten te varmistatte sen, että käy miten hyvänsä, niin siellä on se teidän oma Fennomaan sähköpostitili, mistä se oleellinen varmasti löytyy. Näin. Ei muuta kuin ystävä, hyvä, kunnioittamani kollega, toimittaja Jonathan Fidel, tervetuloa. Kiitos. Terveisiä kaikille ja kiitos tästä, että saan olla mukana tässä. Ehkä tämä on historiallinen tapahtuma. Ja
Mä oon kuunnellut, mitä sä oot puhunut viimeisen puolen tunnin aikana, ja minusta se kuulostaa hyvältä. Et mulla ei ole ihan ollut täysi kuva niin kuin itsekään, että mä oon siis intuitiolla me ollaan tässä oikeastaan kaikki mukana. Ja siihen, mitä me ollaan toisiamme opittu tuntemaan, niin me luotetaan toisiimme ja tiedetään, että joku näkee jonkun asian, jota toinen ei näe, mutta me täydennetään siten toisiamme. Tämä on tämä yhteisöllisyys, jota mä kannatan kovasti, että kirjoittelu ja lukeminen jossain sivustolla on hyvä asia, mutta siitä puuttuu sitten se jokin, jota me nyt koitetaan tällä AV-puolella sitten täydentää. Luotaan tietysti siihen, että me ei olla ainoita, jotka lähtee tähän mukaan, vaan se saa sitten siivet alleen. Muuten mulla on Red Bullia täällä. Mutta silleen, että yleisistä tunnelmista, niin mä oon koittanut itse kanssa löytää sitä hyvää sanaa, joka mun tunnelmia kuvaa. Ja se on just toi, minkä sä sanoit, että se on pettymys. Että ei tässä ei niin kuin, mitä mä sanon historiahavinaa, niin ei tässä ole mitään kuitenkaan semmoista riemun tunne. Tämä on tämä pettymys, jota meidän täytyy tehdä jotain ja me ei niin kuin olla alun perin aluttu. Tässä ei ole enää mitään vaihtoehtoa. Ja mä nyt sanon sen sitten omalta kannalta, niin meidän näkemykset käy mun mielestä yksin, mutta mä tuun taas tietysti toiselta puolelta ja mä nyt ajattelin kertoa, miten mä sen asian näen. Ja se on silleen, että mä oon nuorempana niin kuin useat muutkin ihmiset tykännyt aina taistella jonkun puolesta, mutta siinä on aina nuoruuden innossa sitä vetää, ottaa jonkun pienen asian ja rupeaa taistelemaan sen puolesta, jolloin se kokonaisuus jää niin kuin huomaamatta, että sitä on niin sokeutunut siihen omaan asiaansa, että se niin kuin rupeaa repimään sitä yhteiskuntaa rikki. Ja tämä on niin kuin useimmille se nuoruuden asia, mutta nyt koko yhteiskunta on tämän vallassa. Että jokainen ottaa jonkun oman pikkuasiansa ja rupeaa ajamaan sitä. Ja nyt joillakin se on NATO, joillakin se on jotain muuta. Ja kaikki rupeaa niin kuin taistelemaan. Ihmisillä on tarve taistella jonkun puolesta. Ja ne rupeaa taistelemaan sen pienen asian puolesta, mutta ne ei huomaa, että se repeytyy se koko täkki. Ja mikä tässä on niin kuin ollut nyt viime aikoina, siis sanotaan nyt muutaman viime vuoden aikana, on ollut niin kuin vaikea ymmärtää se, että se perinteinen demokraattinen yhteiskunta, joka silloin aikoinaan tuntui niin tylsältä, on se, jonka puolesta kannattaa taistella. Se, että on sananvapaus ja on eri vapauksia ja on demokratia, jossa jokainen voi vaikuttaa suoraan tai sitten niin kuin edustuksellisen demokratian kautta, on taistelun arvoinen. Ja sen huomaa, niin kuin yhdessä laulussa sanotaan, Joni Mitchell sanoi, että nämä asiat huomaa sitten vasta, kun niitä ei enää ole. Eli tämä on nyt semmoinen, siis tätä ei voi niin kuin tarpeeksi jyrkästi sanoa, että tämä on niin kuin kohtalohetket tässä. Että se maailma, jonka me vielä muutama kuukausi sitten, tai ainakin pari vuotta sitten tunnettiin, sitä ei enää ole. Että se on se perusymmärrys siinä ihmisten välillä on mennyt kokonaan. Ja se on tietysti silloin paljon tekemistä sen kanssa, että sosiaalisessa mediassa jokainen haluaa tuntea olevansa jotain, jolloin kerää ympärilleen semmoisen pikkuklikin, jossa ihmiset tuntee olevansa niin kuin osa jotakin. Mutta se on näitä pieniä klikkejä, jotka kuitenkin hajottaa yhteiskuntaa. Ja mun mielestä sosiaalisella medialla ja yleensä internetillä on ollut justiin se vaikutus. Me tunnetaan olevamme jotain osa, mutta ei me olla. Meillä on kaikilla omat jutut, meillä ei ole siis mitään yhteistä pelipintaa. Ja tämä on niin kuin varmaan yksi ajatus tässä Fennomaassa on se, että meillä voi olla eri käsityksiä, mutta meillä on jotain, joka yhdistää meitä kuitenkin. Joo, saanko kommentoida tuohon, että mulla oli, mä en edes tiedä kuinka pitkäaikainen unelma niin kuin oli siitä, se on tosi varhainen unelma, perustuu tuohon suoraan demokratiaan ja mä unelmoin siitä, että Suomessa olisi semmoinen niin kuin asian tuntemukseen ja osaamiseen perustuva virkamieshallitus, jonka tehtävänä olisi ainoastaan huolehtia siitä, että kansan enemmistön tahtoa toteutetaan ja että ne niin kuin ne varsinaiset päätökset ei tule mistään edustuksellisen demokratian
elementeistä, vaan että ne tulee siitä niin laajennetun Sveitsin mallin. Mä olen asunut vuoden Sveitsissä, kun mä olin lapsen, niin mulle se Sveitsi on sinänsä niin läheinen ja mä oon sitä ymmärtänyt jo varhaisesta vaiheesta tätä puolta, mutta se, että Suomessa olisi ei tämmöinen nimitetty epädemokraattinen, lumedemokraattinen, edustuksellinen demokratia, vaan suora demokratia. Ja nyt mulla on 2 asiaa, mistä mä oon elämän varrella niin kuin vakuuttunut niin kuin suunnasta. Siis mitä ne tulee olemaan, rakennetaan jotain sellaista, mitä ei ole koskaan aikaisemmin ollut. Toinen on tämä suora demokratia ja sen tehokas ja mielekäs ja osallistuttava käyttäminen niin, että ihmiset ei ainoastaan koe, että ne on osana päätöksentekoa, mutta konkreettisesti jokainen on tavallaan niin kuin oma kansanedustaja. Että jokaisella on se sama valta kuin nykyisin on kansanedustajalla, eli tehdä aloitteita, äänestää kaikkiin vaikuttavissa asioissa ja sitten joko 2/3 tai määräenemmistö, niin se päätös sitouttaa sen hallinnon sitten toimimaan sen mukaisesti. Eli se on niin kuin yksi suunta ja toinen, ja sillä mä uskon, että syntyy suomalainen maa. Että se on suomalaisten yhdessä päättämällä tavalla. Tietenkin se pitää olla lähtökohdat. Ja mä oon piirtänyt hyvin niin kuin kansallisesti vaan sieltä niin kuin palautuspiste lainsäädäntöä ennen EU-valtaan nousua ja sitten toisaalta ensimmäinen perustuslaki. Eli siitä juridisesta pohjasta. Mutta sitten on talousdemokratia. Ja tämän koko tämän monetaarijärjestelmän, niin monethan sitä on mieltä, että ei me pystytä muodostamaan edes toimivaa suoraa demokratiaa niin kauan kuin tämä rahaluontioikeuden niin kriittistä ongelmaa ei ratkaista. Miten implementoidaan talousdemokratia, niin se on semmoinen asia, mikä on mun mielestä kokeilemisen arvoinen juttu. Jos se yhdistyy suoraan demokratiaan ja siinä kun ulotetaan se demokratia ensinnäkin jokaiseen tupaan ja sitten toisaalta ulotetaan se myös talouteen. Ja se, että pyritään semmoiseen täysdemokratiaan, mutta muodostamalla tasavaltalainen hallintojärjestelmä, niin se on mun mielestä se suunta, kun ollaan tämmöisessä lopunajassa, mikä on loppunut, niin edustuksellinen demokratia on loppunut. Se on kaapattu, se on tuhottu, se on viety. Talousvalta, kaikki poliittinen valta on vedetty kamareihin, verhoihin, varjoihin. Ja nyt tarvitaan ihan jotain muuta kuin uutta puoluetta. Jatka vaan. Ja kiitos tästä kommentista, joka täydentää täydellisesti. Siinä vaan täytyy meidän sitten niin kuin pohtia niin kuin ihan teoreettisesti myös sitä, mitä mä oon kuullut 60-lukulaisilta, jotka oli niin kuin vasemmistoasiassa mukana. Sano, että sekin semmoinen demokratia, jossa kaikista pitää aina olla päättämässä, käy raskaaksi. Et siinä on jotain, meidän täytyy ruveta miettimään. Meillä ei ole niinku oikein sisältöä vielä, meillä on nyt puitteet, joiden sisällä me pystytään ajattelemaan näitä asioita. Mutta silleen, että miten mä nyt osaan tämän asian hahmottaa tässä vaiheessa on se, niin kuin mä sanoin, niin yhteiskunta alkaa rapautua ja se alkaa, tässä käy nyt ihmeellisesti silleen. Me ollaan aina ajateltu jotenkin psykologisesti, että meidän päättäjät on jotenkin meidän yläpuolella. Mutta nyt kun, niin kun ollaan kehenkään erikseen viittaamatta, ollaan huomattu, että ne ei ole pelkästään samalla tasolla, vaan meidän alapuolella. Siis mun mielestä tässä on tapahtunut semmoinen herääminen nyt, ja mä näin justi, että mä sanon nyt, että Marinin takia. Niin 40% ihmisistä on nyt muodostanut huonomman mielipiteen hänestä kuin aikaisemmin, just näiden kohujen jälkeen. Ja se antaa sen olla. Tämä on tämmöinen anekdootti ja yksittäinen ihminen, mutta se, että tämä yhteiskunnan rakenne alkaa mennä ylös alasin. Niin, että me, jotka
ollaan asioista kiinnostuneita ja tunnetaan vastuuta toisistamme, alkaakin olla jotenkin tämän liejun, siis eliitin yläpuolella. Eikä se tarkoita sitä, että me halutaan vallankumousta välttämättä, vaan mitä meillä on enää mahdollisuutta, koska tämä kaikki muu menee tonne alas, eikä me haluta mennä mukana sinne. Eli meillä pitää olla tämä just niin tämmöinen, miksi sitä sanotaan, prepper-mentaliteetti vähän, että mitä tehdään sitten, kun ei yhteiskunta enää toimi. Ei Kyllä. pelkästään niin kuin tälleen psykologisesti, vaan silleen, että siitä menee meidän materiaaliset elinehdot kanssa on uhattuina. Niin, siis mä haluan uskoa vielä siihen, että kaikilla on jossain suunnitelma, että Ranska ja Saksa nyt täyttää niitä varastoja, mutta se on niin tiukalle menty nyt, että siinä aina tapahtuu jotain odottamatonta. Se pitäisi ne kaikki varastot olla silleen suunniteltu ja mitoitettu, että siinä on aina muutama virheaskel varaa tehdä jotain, että asiat menee mönkään. Mutta nyt parhaassakin tapauksessa, jos ne varastot esimerkiksi kestää talven yli, niin kaiken pitää mennä optimaalisesti. Mun mielestä se alkaa olla niin kuin naivia kuvitella, että kun me ollaan tähän pisteeseen tultu, niin jotenkin nyt asiat lutviutuisi niin, että kaikki meidän päättäjät tietää, mitä ne tekee. Et mun mielestä se on aika tuhon. Siitä täytyy olla realisti. Mä en halua pelotella, enkä mä halua olla pessimistinen. Enkä mä halua olla optimisti, mä haluan olla vaan realisti ja tajua, että tässä siitä ei ole niin kuin välttämättä mitään pahaa, että rupeaa ajattelemaan jo, mitäs jos tapahtuu. 30 pakkaset ja mitä sitten tapahtuu. Niin kuin sä sanoit, me ei niin kuin voida kaikkea keksiä tässä, mutta ainakin meillä on viestintäkeino sitten, että jos menee sähköt poikki. Et mun mielestä tämä ei ole, niin kuin, tämä ei ole mitään hulluutta, eikä mitään, preppereillä on huono maine, mutta niillä on yhä vähemmän huono maine, koska ihmiset alkaa heräämään siinä, että ei tässä voi enää luottaa mihinkään. Kaikki semmoiset asiat, niin kuin jotain pankit, joihin me aina luotettiin ihan sananlaskun mukaisesti, että sinne pankki on niin luotettava. Ei tähän voi, mihinkään ei enää voi luottaa. Eikä tässä tarvitse olla paranoidi, vaan ihan pelkästään, niin kuin mä painotan sitä, että realistinen. Ja mä sanon yhden asian vielä. Meillä on nyt, menee puoli tuntia menee varmaankin. Se, että tämä Fennomaa, se on nyt brändätty virtuaaliseksi tasavallaksi, tai jotenkin se mielletään sellaiseksi. Ja se voi olla silleen vähän ihmisiä, ainakin mua, niin mä en välttämättä heti ymmärtänyt, voiko semmoinen virtuaalinen olla edes todellista. Mutta kun me huomataan nyt justiin Ukrainan nykyjohto tai Suomen nykyjohto, onko ne edes todellisia ihmisiä vai onko ne vain pläsejä, joita me nähdään jossain mediassa ja niille laitetaan jotain sanoja suuhun. Ja ne tekee jotain päätöksiä, joista jokainen tietää, että ne mitään päätöksiä tee. Et se itsessään tämä niin kuin meidän todellisuus on nyt se virtuaalinen. Ja meidän virtuaalitasavalta on sitten se todellinen. Ja tässä pitää niin kuin ajatella näitä asioita nyt, että mä toivon, että meillä on varmaan potentiaalia tähän, mutta meillä ei ole niin kuin ollut alustaa, koska meidän aina täytyy katsoa olan taakse, ettei joku tule sensuroimaan. Tai joku heittää, sanotaan nyt joku suojelupoliisin päällikkö heittää jotain niin kuin ihan kiusallaan jotain, että kriminalisoidaan. Totta kai se haluaa antaa, niin kuin, ei se pysty itse sitä tekemään, mutta se pystyy niin kuin aiheuttamaan itse sensurointeja. Aivopesemällä ihmiset siihen, että kukaan itseään kunnioittava yhteiskunnan rehellinen kansalainen ei voi tähän alistua. Että se haluaa semmoisen itsesensuuri jo tässä vaiheessa langetta meidän päälle. Meidän pitää päästä siitä eroon. Ja se on just nimiin ja henkilöllisyyksien sotuihin perustuva. Poliisihan on täysin aseeton, jos toimii toisella nimellä ja eri sotulla. Eli heidän toimivaltansahan perustuu sun perseen omistamiseen, joka sulle myönnetään syntyessäsi ja annetaan sosiaaliturvat numero. Sen perusteella he voi vainoa ja tehdä kaikkea jäynä ja heillä on verotusoikeus ja kaikki, se perustuu siihen. Ja tämähän on niin kuin tiedostettu, että näinhän tämä sosiaaliturvajärjestelmä toimii, eli sosiaalipakotusjärjestelmä. Mä haluan tuossa kommentoida tuohon, mistä sanoit tähän preppaamiseen, että mähän olin 5 vuotta, 4-5 vuotta Itä-Uudenmaan täydennyspoliisin vastaava tuolla Loviisan Porvoon seudulla, ja
ja kyllä se silloin selvisi, että Suomessa ei ollut, ainakaan silloin ei ollut minkäänlaista suunnitelmaa äkillisen talousromahduksen tai tämmöisen yhteiskunnallisen romahdustilan varalle. Ei mitään. Ja mä penäsin sitä tietoa, koska mä halusin niitä suunnitelmia, jotta mä olisin voinut tehdä niille täydennyspoliisin joukoille koulutussuunnitelmia, niin mä penäsin tavallaan sitä kansallista materiaalia siitä, että minkälaisia osa-alueita näille reservipoliisijärjestelmille voitaisiin sillä Itä-Uudellamaalla kouluttaa. Ja mä joudun itse keksimään ne koulutusaiheet, koska sieltä poliisipäällikkö sanoi ihan suoraan, että ei tämmöisiä ole mitään suunnitelmaa. Ja mä ei sitä niin kauan ole. Mä en usko, että se tilanne olisi siitä suuresti muuttunut, että äkillisen talous- ja tämmöisen yhteiskunnallisen romahtamisen varalle olisi jotain viranomaissuunnitelmia. Kaikki perustuu uskoon ja toivoon. Sehän se vaara just on, että se tavallaan se lännen vallan kaikkivoipaisuus ja se usko siihen globalismin voimaan, sehän näitä johdattaa tähän kielekkeeltä alas. Ja kyllä nyt on korkea aika kaikkien lakata uskomasta siihen, että tuo hallitusvalta, joka ei ole tehnyt yhden ainutta suomalaisille jotenkin selkeästi positiivista päätöstä, nyt ei ainakaan miesmuistiin tule, eli viimeiseen vuosikymmenen ja pari vuosikymmeneen, niin en muista semmoista puhtaasti ajatellen onpa hyvä päätös. Eihän sellaista ole, ainakaan mun mieleen tule. Niin se, että yhtäkkiä kun jostain niitä kansalaisille hyviä päätöksiä alkaisi sitten tulemaan. Eli nyt on semmoinen vedenjakajan paikka siinä, että jos sä jäät odottamaan siihen tupaan, varsinkin jossain lähiöalueella, että kyllä nämä lamput pysyy loisteissa ja kyllä se ruoka pysyy tuossa kaupassa ja toi katu tuossa edessä turvallisena ja aurattuna, niin aika kaukana on siitä skenaariosta, mihin kaikki merkit tällä hetkellä viittaa. Se on tietysti, tämä on vähän sama asia, kun muistatko silloin, kun tuo koronavirus ja sitten ne tuli nämä mRNA-rokotteet. Silloin. Muistanko? Kyllä mä muistan jotain. Niin silloinhan me nähtiin se, että tämä tulee johtamaan kansanmurhaan. Tämä tulee johtamaan valtavaan ylikuolleisuuteen, sairastumiseen, immuniteetin tuhoamiseen, nimenomaan verihyytymiin ja sydänongelmiin. Ja ne oli tiedossa jo silloin marras-joulukuussa, ja huippubiologit varoitti niistä skenaarioista. Niin silti meni niin moni ottamaan. Ja jos mä katson MV-lehdestä, että kuinka monta mRNA-uutista me ollaan julkaistu, ja jokainen varoittaa, jokainen niistä. Niitä on 1,500 varoittavaa uutista. Ja kaikki ne varoitukset, mistä me ollaan varoitettu, toteutuu. Niin nyt on se sama nollaushetki. Ei me voida sanoa, että asiat menee varmasti niin tai näin. Mutta nyt on semmoinen resepti kaaukseen kehitetty suomalaisten päämenoksi, että tällä reseptillä niin se yhteiskunta varmasti romahtaa, eikä ainakaan mun tietojen mukaan, ja miten me nähtiin huoltovarmuuskeskuksen luotettavuus heti kun tilanne, eikä puhuttu kuin naamavaipoista. Niin miten kyvytön huoltovarmuuskeskus oli oikeasti vastaamaan mihinkään kansallisiin kriisitilanteisiin. Niin nyt on paljon isompi juttu kyseessä. Että kyllä ne on ne, jotka nyt kuuntelee meitä, jotka tajuaa tämän homman, jotka on hereillä, jotka on suomalaisia patriootteja, jotka ei usko tätä globalismin höttöpöttöä. Niin ne on ne, jotka tajuu tämän jutun. Ne on ne, jotka pakkaa jo autoja pois lähiöistä. Ne on ne, jotka katsoo ja ottaa yhteyttä jopa kaukaisiin sukulaisiin, että onko siellä mestaa, jos tulee kylmä. Ne on niitä, jotka nyt jo katsoo, että mistä niin lapset saa jogurtia ensi talvena ja mistä polttopuut. Eli ne on se porukka, joka tulee säilyttämään toimintakyvynsä kaikissa skenaarioissa. Ja mä uskon ja luotan, että ne on just niitä porukoita, jotka me saadaan kerättyä Jonathan tähän Fennomaan
rekisteröityneihin. Ne on ne, joihin me voidaan nojata, joilla on toimintakykyä ja informaatiota siitä, että miten tästä eteenpäin. Ja sen verkoston rakentaminen on nyt kriittisen tärkeää. Mä sanon yhden asian vielä. Meidän varmaan pitää kohta lopettaa. Joo. Mutta sille ei ole varmaan hyvä mennä yliaikaa, jos me ollaan sovittu jotain. Pysytään tässä tunnissa jo. Opetetaan itsemme. Joo. Mä sanon vaan sille, mä en ole tätä tullut ajatelleeksikaan, mutta meitä useita kiusaa se ajatus, kun me ei tiedetä, onko jossain joku iso suunnitelma. Vai tapahtuuko tämä sen takia vaan, että meidän päättäjät on niin tyhmiä? Ja tuossa oli ainakin tärkeä osanen tätä vastausta oli se, mitä sä justiin sanoit, ettei siellä ole suunnitelmaa. Siis ihan käytännön tasolla siellä ei ole suunnitelmaa. Me huomataan nyt olevamme semmoisessa yllättävässä tilanteessa, että me foliohatut ollaan niitä, joilla on se suunnitelma. Ja noin muut joutuu sitten taplaamaan jotenkin. Että kyllä siinä on nyt suurin osa ilman muuta ollut 70% ihan tyhmyyttä ja osaamattomuutta ja pelkästään sitä, että mennään joukon mukana. Siis ihan meidän päättävillä tasolla. Kyllä. Sitten siinä on jotain, kyllä siellä on jotain great resettiä, mutta ei sekään varmaan ole silleen yksityiskohtia myöten hiottu, että se täytyy aina niitäkin improvisoida sitten. Mä vaan haluan tämän sanoa itselleni ja muille rohkaisuksi, että me ei oikeastaan tiedetä sitä, kuinka hyvin me ollaan asemoitu itsemme. Kuinka paljon me ollaan sitä isoa aaltoa edellä ja me pystytään katsomaan ihan sillä, että me käytetään tervettä maalaisjärkeä. Että ainoa psykologinen este siinä on, että ihmiset rupeaa pelkäämään sitä, että niitä haukutaan tai niille nauretaan ja kutsutaan foliohatoiksi, mutta pitää ymmärtää, että se on psykologista sodankäyntiä. Ja tästä ei pääse mihinkään ympäri sitten siitä, että tämä on sodankäyntiä. Että tämä on tosiaan sitä ihan kaikilla tasoilla. Ja sitä varten mulla sattui puoli vahingossa meidän uskonnollisaiheiset kuvat tuohon noin. Mä ajattelin vaan, että se on hyvä tämmöinen siitä virtuaalisesta puheen ollen, että virtuaalinen voi olla enemmän totta kuin niin sanottu todellisuus. Niin tämä on hyvä muistaa, että justiin uskonto perustuu siihen ajatukseen. Ja nyt kun ollaan puhuttu profeetallisuudesta ja apokalyptista, niin tämä tarjoaa meille sitä voimaa ja luottamusta, jota me tarvitaan voidaksemme toimia tavallisina ihmisinä, ettei siinä tapahdu mitään sen ihmeellisempää. Mutta meillä on joku luottamus ja semmoinen suunta, josta me ei aina joka viimeisimmän uutisen mukana aina poiketa jonnekin ja eksytä siitä. Että ei mulla ole sitten oikeastaan muuta tällä kertaa. Että kiitos, että sain olla tässä nyt äänessä juuri riittävän määrän. Arvostan taustanvalintaasi. Mulla on itselleni kuvat ja oikeastaan tuohon kommenttinakin tuohon, mitä äsken sanoit, niin Aleksander Zaharshenko, joka idea oli vastarinta, jonka idea oli Antimaidan, jonka idea oli Donbassin itsenäisyys ja Donetskin itsenäisyys, joka teki suunnitelman ja ryhtyi kovinta lännen tukemaa äärimmäistä hyökkäysvoimaa vastaan, lännen vallankaappausta vastaan, mobilisoi donbassilaiset vastarintaa, tekivät torjuntaa, tekivät poliittisen liikkeen, rakensivat 2 Euroopan, ehkä maailman nuorinta tasavaltaa. Ja mä olin hänen tiimissään ja hän oli mun läheisin esimies 3 vuoden ajan, 2 vuotta konkreettisesti. Ja hän kertoi mulle kaikki ne asiat ja ne tapahtumat vuodesta 2013 lopusta sinne ja miten asiat meni, niin Donbassin kansa teki ihmeen. Donbassi nousi vastarintaan. Raunioista nousi uusi Donbass ja nyt se on maailman toiverikkain paikka täällä. Me ollaan itse asiassa, mä oon täällä varmaan kaikkein turvallisimmassa asemassa, jos puhutaan lännen ja idän suuressa hyökyssä, koska me ollaan oltu sodassa jo niin pitkään, että me ollaan opittu pärjäämään ja kaikissa tilanteissa ja skenaarioissa.
Niin, mutta ei täälläkään ollut mitään suunnitelmaa, paitsi sitten Aleksandr Zaharchenko ystäviensä kanssa, niin he ryhtyi toimeen ja ryhtyi vastarintaan. Ja sen takia hänen kuvansa on tuolla Marskin vieressä, koska silloin kun bolshevikit otti vallan ja Mannerheim oli tsaarinupseerina, niin hänkin ryhtyi vastarintaan. Ja hyvin erilaiset historiat on ja niin kuin opettavaista ja niin kuin sanoit, niin se on kuin virtuaalista muistoa ja virtuaalista. Meidän pitää löytää se suomalaisuuden resepti, jolla me pärjätään kaikissa skenaarioissa ja mä en ole valmis antamaan periksi. Mulle, vaikka Suomen tasavalta on menetetty, niin kahta kovemmin nyt pitää rakentaa parempi Suomi ja en sitä kavahda ja olen varma siitä, että me pystytään aivan samanlaisiin urotekoihin ja ryhtymisiin kuin mihin donbassilaiset kykeni. Ja suomalaisilla meillä on vielä historiallinen niin kuin tausta siihen, että meillä on se talvisodan henki, joka kykenee muodostamaan vahvoja puolustuslinjoja niiden asioiden eteen, mitä me todella koetaan tarpeelliseksi puolustaa. Me tarvitaan torjuntalinjoja, mutta Fennomaa on niin kuin se ei ole nationalistinen liike. Ja nythän me tullaan siihen aikaan, jolloin suomalaiset tarvii oman multipolaarisen Suomensa. Se suuri Kiinan, Venäjän, Intian, BRICS-maiden 85% maailman väestöstä kuuluu tällä hetkellä multipolaariseen maailmaan. Ja suomalaiset tarvii edustajansa siihen multipolaariseen maailmaan. Mutta miten tämä lännen hegemonia, joka nyt on pumppautunut siihen Murmanskin ja Pietarin tuntumaan ja ottanut suomalaisista perslenkkiotteen, niin meidän on pakko niin kuin rakentaa se multipolaarinen Suomi ja sen arvojen mukainen, eli itsemääräämisoikeus, kansallinen turvallisuus, oikeus, lainsäädäntö, perustuslaki. Nämä on kaikki perusasioita multipolaarisessa maailmassa. Käytännössä YK ensimmäisen Sartaren ensimmäisestä rivistä lähtien. Mutta tällä hetkellä Suomessa on ainoastaan länsihegemoninen valta. Ja se tyrannimaisesti tuhoaa kaikki yrityksetkin luoda multipolaarista vastavoimaa. Ja nyt meidän aika on rakentaa se multipolaarinen vastavoima sille hegemonian vyörytykselle, ihan niin kuin donbassilaisilla oli 2014 pakko se tehdä. Niin mä koen, että se on nyt suomalaisten pakko tehdä. Missä se toteutuu, miten se toteutuu, mistä se voi tietää. Ja sen takia ei nationalismiin kannata ryhtyä, koska hyvin suuret vallat nyt ottaa yhteen Suomen maaperällä ja ne ratkoo suomalaisten kohtaloon. Antamalla Naton vallankaappauksen tapahtua, suomalaiset osoitti valmiutensa luovuttaa kohtalonsa jonnekin Pentagoniin, Ankaraan, Lontoon Cityin, Moskovaan päätettäväksi. Ja mun mielestä se on valtiopetos. Se on törkeintä, mitä voi omalle kansalleen tehdä, on antaa turvallisuuspolitiikka kokonaan Suomen ulkopuolelle ratkaistavaksi. Ja nyt on korkea aika tehdä vastaveto tälle Naton vallankaappaukselle. Ja tämä on iso työmaa, ei se kuule päivässä Rooma rakennu vede eikä uusi suomalainen maa, mutta Fennomaa rakentuu verkkotasavallasta ja siirtokuntarakentamisesta. Siirtokuntia voidaan rakentaa Suomen tasavallan alueelle, Venäjän federaation alueelle, tänne Donbassin tasavaltojen alueelle, ympäri Eurooppaa, mutta me tarvitaan suomalaisia patriottien siirtokuntia, jotka säilyttää toimintakykynsä kaikissa mahdollisissa skenaarioissa. Ja jossa suomalaiset pystyy toimimaan talvisodan hengessä. Ja olkoon ne toteutumiset siirtokuntarakentamisessa tai verkkorakentamisessa, mitä tahansa ja saavutukset, kaikki on kiinni meistä ihmisistä. Niin kuin mä sanoin, tämä on omarahoitteinen projekti. Mä maksan tällä hetkellä omasta lompakosta kaiken, mitä tämä vaatii, mutta olen siihen valmis. Niin oli Aleksandr Zaharchenko. Hän oli kuitenkin menestyvä liikemies ja hänellä oli
tilillä enää niin sitä rahaa vähän oikeastikin. Mutta hän laittoi kaikki peliin Donetskin itsenäisyyden rakentamiseksi. Ja omasta lompakostaan osti aseet äijille. Ja se antoi sillä esimerkkiä, että miten näihin asioihin tartuttava. On hetkiä, jolloin pitää katsoa peiliin, että olenko valmis pistämään kaikkeni pöytään ja minkä puolesta on valmis. Niin mulle jollain tavalla tuo Fennomaa on niin kuin se, että no, tähän on valmis investoimaan. Että tässä on niin kuin elämä ja tässä on tulevaisuus ilman sitä. Ja vielä tähän loppuun kommenttina se, että tämä on sinänsä ironinen hetki alkaa tähän Suomen taisteluun, kun me ollaan justiinsa täällä tavoitettu niin kuin koko Luganskin rajat ja tässä on jälleenrakennusmiehiä Venäjältä on tässä just toimisto ympärillä tekee remonttia ja uudet asfaltoidut tiet ja tilanne paranee, meidän elämänlaatu, kaikki kohenee täällä nyt mukavasti. Niin just kun täällä rauha tulee, niin sitten Suomen globalistihallinto pistää kaikki lekkeriksi ja uhkaa sitten, että donbassilaiset saa rauhan, mutta mä tässä olen valmistaudun henkisesti siihen, että oma taisteluni tulee nyt tästä vasta alkamaan. Näin. Amen. Eli jos on joku loppusana sanottavana, niin ole hyvä. Muuten niin katson tuosta vielä chatin nopeasti läpi, Tokentuben chatin ja siitä morjehdukset ja sitten otan palautteet ja lopetellaan. Ensi viikolla pyritään jatkamaan, aloitetaan tämä viikkolähetystä ja esitän tässä herra Videlille torstaita lähetysajaksi ja kellonaika pikkasen tarkkuutetaan, että miten se meille molemmille sitten sopii. Yksi muuten paljastus. Kirjoitan kirjaa tiistaista kello 8-10. Joka tiistai ja torstai kirjoitan kirjaa ja aion saada tämmöisen välitilinpidon kirjoitettua omasta elämästäni ja kokemuksista ja opeistani näillä patriottisilla etulinjoilla ja miksi tähän on tultu. Eli tuli hyvin voimakas fiilinki tuossa, että vaikka ei aika riitä, niin nyt on pakko niin kuin kertoa, että kuka on Jaanus Putkonen. Ja tulee kirja, tulee elämänkerta tämän syksyn aikana ja käytän siihen 4 tuntia viikosta ja koitetaan saada se meidän tämä Fennostudion lähetys ja Fennostudion lähetykset sitten limittymään niin, että mä oon vapaa kirjoittamaan kirjaa heti lähetysten jälkeen. Joo, kyllä tuosta mulle käy, että jos sä sitä kysyt, niin kyllä mä oon siinä mukana. Oikein hyvä. Joo, mä oon nimittäin ajatellut sitä, että nythän meillä tulee sitten fennomaalaisille rekisteröityneille, joilla on Telegram-tilit, niin tulee suljetut interaktiiviset viikkolähetykset sitten ihan siellä Telegramissa, jossa käydään läpi siihen Fennomaan rakentamiseen ja kaikkeen siihen ryhtymiseen liittyvää spesifistä informaatiota ja ne on niinku niitä Fennostudio Telegrameja, jota sitten tulee kerran viikossa ja sitten näitä yleisiä lähetyksiä, jotka laitetaan julkisuuteen Tokentube Telegramissa, niin ne tehdään sitten sun kanssa torstaisin. Tätä mä nyt esitän niin kuin toimintamalliksi. Joo, mulla on mä voin sanoa nyt, että mä oon koittanut miettiä loppusanoja, niin silleen, että meillä on varmaan omat henkilökohtaiset sloganimme silleen, että sulla on aina tämä taistelu jatkuu. Mulla on vaan semmoinen mielikuva aina, kun mä teen jotain, että mä menen 7 aamulla sorvin ääreen ja teen sorvessa työtä, kunnes se on. Siis ei ole mitään glamouria, mulla ei ole mitään glamouria ja mä teen tämän kanssa silleen työn kannalta. Että tämä vaatii työtä, niin kuin tämä pitäisi nyt olla selvä sitten, että tämä vaatii työtä. Että tästä ei tule muuten mitään ja silleen, että meillä on meillä ei ole vielä kaikkia vastauksia lähellekään. Mutta silleen, että meillä on ainakin semmoinen alusta, meillä on joku sorvipenkki, jossa me pystytään tekemään tätä työtä. Että tämmöinen loppusana, tämä nyt oli vähän tökerö, mutta ehkä tämä on charmikas justiin tökeryytensä ansiosta. Mutta
ei mulla sitten muuta, että toi torstai, mä lähden nyt siitä, että me ollaan sitten viikoittain ainakin tässä. Joo, kyllä tässä se on. Tällä paikalla. Se on tuo ajan pyhittäminen niin tämmöisessä valtavien muutosten ja haasteiden ajassa ja se työn suuntaaminen, niin se on tosi tarkkaa priorisointia, että voin sanoa kaikille, että mulla ei ole vapaata minuuttia, mä en pyydäkään mitään vapaa-minuutteja, mutta kun me tehdään viikoittain, niin se siitä, kyllä ne asiat sieltä lutviutuu ja tärkeintä mun mielestä on se avoimuus, että voi kysyä, voi kommentoida, otetaan kantaa niihin asioihin, jotka kirjoitetaan sitä historiaa. Ja se sun työ siinä päivittäisessä MV-lehden raportoinnissa, niin sehän on juuri se kaikkein suurin valta, mitä me ei valtamedialle ja globaalisti eliteille olla valmiita luovuttamaan, ja se on historian kirjoituksen oikeus. Se me pidetään omissa näpeissä. Sen takia Iljalle kävi miten kävi. Sen takia mä oon elänyt maanpaossa yli 8 vuotta. Sen takia vaihtoehtomedioita ei sallita ja sen takia pelttarit on meidän niskas, koska ne pelkää sitä, että me kirjoitetaan totuudellinen historia ja ihmiset siellä ehkä pimentyvissä tuvissa ja palttoilta kääriessä niin toteaa, ei tämä nyt ihan mennyt niin kuin Strömsössä, että kyllä se totuus on nyt oltava jossain ihan muualla. Ja että meillä on osoittaa se, että mitä se oikeasti ja miten ne närhemunat oikeasti makaa. Ja se on työtä. Ja mä uskon ja luotan siihen, Jonathan, että sun työtä tullaan arvostamaan, ei ainoastaan tässä sukupolvessa, mutta myös tulevissa. Kiitos. Ja mä sanon vielä semmoinen, tämä johti semmoiseen asiaan, jota mä en aikaisemmin ajatellut sanovani, mutta silleen, että tämä ei ole niin kuin mun ensimmäinen rodeo. Et mä oon ollut noissa Serbian pommituksissa silleen, tehnyt tätä samaa. Ja mä oon oppinut siitä ainakin yhden asian. Sen, että Jugoslavian hallituksella oli hienot verkkosivut, jossa oli totuus. Sitten yhtenä päivänä verkkosivut oli alhaalla ja siellä oli sitten globalistihallinnon uudet versiot. Eli se historian kirjoittaminen, minulla on koko ajan se mielessä, että tämä pitää tehdä nyt. Sillä jos mä luotan, että siellä on verkkosivut vielä 10 päivän päästä, niin mistä minä tiedän? Ne on varmaan otettu alas, koska mä oon sen omin silmin nähnyt. Ja silleen, että nykyään on hyvät nämä videot. Niistä tulee semmoista asiaa paljon lyhyessä ajassa. Mutta mä oon ottanut nyt tavoitteeksi sen, että mahdollisimman hyvin mä pystyn sen kronikoimaan, mitä siellä sanotaan. Koska jos sulla on mielessä joku asia, jonka joku sanoi jossain, niin et sä rupea sitä YouTubesta enää lähtemään ja katsomaan 10 tuntia videoita, että missä se oli. Se pitää laittaa niin kuin se linkki ja se kirjallinen tuote siihen. Et mulla on tämä niin kuin ajatus, ja tämä on sitä sorvityötä, että tässä ei ole siis glamouria mitään. Mutta se, että mä tiedän ja mä kunnioitan sitä, että sä nyt annat tunnustus, että tämä on tärkeää, koska se on tärkeää, koska se täytyy tehdä. Et me ei anna justi, tämä on niinku meidän pieni kosto, niin kuin kosto sit globalisteille. Et vaikka miten ne koittaa tukahduttaa, niin ei ne saa kaikkia tietolähteitä pimeäksi, ei mitenkään. Jonnekin jää jotain, ja kyllä se jostain, totuus voittaa aina. Totuus voittaa aina, siinä se tuli. Sä sanoit, että slogani tarvitaan tähän, niin siitä tuli. Totuus voittaa aina. Joo. Hyvä, kiitoksia Jonathan. Ja odotan innolla ensimmäistä varsinaista lähetystä ja päästään takaisin driveen ja näin eteenpäin. Hyvä meininki. Kiitos. Joo, kiitos arvostan suuresti. Siitä, eli nyt katson tuolta hieman läpi, että minkälainen on ollut Tokentuben chatti tänään, ja tarkoitus on pitää niin kuin keskusteluyhteydet avoinna, ja jos siinä joku teillä nyt on semmoinen, että nyt on ollut kriittinen akuutti kysymys, mikä painaa mieltä ja pitäisi Jaanokselta saada kommentti, niin vielä ehtii, niin mä hetken aikaa luen alaspäin kommenttiketjua, jos sieltä jotain osuu. Niin sitten siihen nappaan kiinni. Eli Tokentube on nyt sitten se selkeä kanava tässä uudessa formaatissa tähän Fenno Studion
lähetykseen. Kiitokset, on mukavia, hyvä meininki. Iljan kuva puuttuu edelleen. Ihan totta, Ilja ansaitsee kuvansa. Tuossa sommittelussa, niin ehkä sinne voisi laittaa tuohon itteni viereen. Mähän olen taistelija parina oltiin. Mulla oli Verkkomedia ja Iljalla MV-lehti. Mulla on tuossa nimittäin tuossa keskellä takana niin on ensikosketukseni Donbassin puolustajien panssarivaunuihin kesällä 2015. Niin se oli ensimmäinen kerta, kun olin kapinallistankkien kanssa metsikössä. Mistä niitä tulikin paljon sitten niitä kokemuksia, mutta kerta se on aina ensimmäinen, joka mieleen jää. Kirjaa kirjoitan, kun on inspiraatio, ei silloin, kun on kirjoitusaika, kommentoin, pikku vinkki. Joo, mutta tässä mun elämäni, jos mä jään odottamaan inspiraatiota ja että se jotenkin se inspiraatio sitten osuisi mun aikatauluihin, niin kyllä se on nyt vaan kirjoitettava ja laadittava se perusrunko ja tehtävä. Ei tässä voi jäädä inspiraatioita nyt odottelemaan tai niitä aikatauluja. Se aika on otettava ja me uskon ja luotan siihen, että jännä juttu on siinä, että multa on hirveästi kysytty sitä kirjaa omista kokemuksistani ja elämästäni täällä Donbassissa ja miten nämä asiat nyt kaikki oikein meni, niin vasta nyt, kun tämä operaatio Z ja Venäjä on niin kuin täällä niin kuin oikeasti isäntätalossa ja me tasavallat ollaan, just referendumia on tulossa, eli kansanäänestys liittymisestä Venäjän federaatioon ja näin, että suunta on hyvin selkeä, niin se vapautti mut näistä sotasalaisuuskysymyksistä. Et kun mä en oikein tiennyt, että kun mä olin kuitenkin siellä huippujohdossa monta vuotta, niin mä oon ollut tosi tarkka niin monissa asioissa, että en mä viitti alkaa kertomaan. Mutta voihan se olla, että ei siellä ole mitään salaisuutta, mutta nyt, jos sinne jotain nyt menee, niin ne ei ainakaan vaaranna enää kenenkään henkeä. Ja mä en ole sitä itselleni anteeksi antanut, että jos mä olisin semmoisen syytöksen kuullut, että se informaatio, mitä mä oon Donbassista 7 vuotta tuottanut ja tehnyt ja näin, että joku olisi menettänyt henkensä sen informaation tähden, niin se olisi ollut mulle niin kuin liian raju paikka. Sen takia mä oon tehnyt monia päätöksiä, koska mä rakastan jokaista Donbassin puolustajaa tasavertaisesti, niin en ole heitä halunnut vaarantaa. Ei semmoista intressiä ole, että sen lojaalisuuteni olisin katkaissut. Niin nyt voin kirjoittaa niistä asioista hyvin vapaasti, mitä tasavallan kokemuksessa on mukana ollut. Jees. Mitä haittaa, jos rekisteröitymisessä ei käytä prepaid-liittymää? Ei periaatteessa, se on ihan teidän oma. Telegram, mä itse asiassa tapasin Telegramin johtoa Pietarissa ja halusin yksinkertaisen kysymyksen varmistua siitä, minkälainen informaatio mulla on, että onhan se totta, vähän tyyppisesti. Kyllä se on totta, että Telegramissa on länsimaalaisten turvallista vaihtaa tietoa, dokumentteja, ne deletoidut failit ei jää mihinkään pilveen. Se antaa meille Telegram antaa meille mahdollisuuden luotettavaan rekisteröintiin ja tämä yhdistelmä omien sähköpostipalvelimien ja Telegramin välillä, niin siinähän pyörittelevät peukaloitaan sitten ne, jotka haluavat ymmärtää, että ketä sinne liittyy, että se on vahva kaksikko ja ihan hyvä, että tuli keksittyä tämmöinen. Se on mun oma itse asiassa keksintö, mihin mä sain sitten turvallisuusalalta täyden tunnustuksen, että jos niin teet, niin kyllä toimii. Ja tärkeintähän on se, että mitään sähköposteja ei vaihdella sinänsä serverien ulkopuolelle. Ja sitten, että siinä on tämä Telegrami. Mutta sen rekisteröinninhan voi tehdä millä tahansa. Mutta käytännössä se syy siihen on se, että Telegramiin tulee, niin kuin mä tuossa sanoin, fennomaalaisten omat interaktiiviset lähetykset, keskusteluryhmät, salaiset ja julkiset ryhmät. Niin mä suosittelen, että
otatte lisäkortin, lisäsimin, jolla te teette Telegram-tilin sillä nimellä, millä te olette Fennomaan rekisteröinnin tehneet. Niin silloin te pystytte niin kuin turvallisesti, tietoturvallisesti niin kuin käymään keskusteluja, chatata, viestitellä keskenään, löydätte toisenne sekä sähköpostitse että Telegramin kautta ja se on tietoturvallista. Eikä niitä teidän näitä Fennomaan nimiä, teidän suomalaisiin henkilöllisyyksiin voi mitenkään yhdistää. Ja te voitte aina kiistää, jos joku rupeaa väittämään, että oot sä patriotti CK. No en ole. Ajaa. No sit sä et varmaan ole. Mä oon ainoa, joka tietää, kuka on patriotti CK. Ja se, miksi jonkun pitää tietää, on mun mielestä kysymys. Näistä kaikista tullaan keskustelemaan siis näissä Fennomaata liittyvissä näissä Fenno-lähetyksissäkin, ja jos kysymyksenä tulee, niin vastaan. Sano mitä sanot, tee mitä teet, kunhan siihen on perusteet. Niin. Pointti koko sille rakentamiselle on se, että me voidaan luottaa siihen, että jokainen nimimerkki on todellinen, yksilöllinen, ainutlaatuinen, kokonainen suomalainen ihminen. Ei ole mitään trolleja, ei ole mitään varatilejä, vaihtotilejä, sitä tai tätä tiliä, vaan se Superjaakko on Superjaakko. Ja te opitte tuntemaan toisenne Superjaakkona ja Milla Möönä. Ja se antaa meille kaikille uuden mahdollisuuden oppia tuntemaan. Ja sitten kun me kohdataan Fennomaan tapahtumissa, tilaisuuksissa, nekin tulee muuten sitten tietoturvallisesti tapahtumaan ja siihen on, sitä kehitellään sitä systeemiä sitten, niin on se, että te tapaat toisianne totutusti Jukkana ja Markkuna ja Petenä, vaan CG:nä, Karo Kolmosena ja muina valitsemilla lempinimillä. Ja se on mun mielestä se patriottien kaunein ja sen uuden alun kaunein kuva, kun kaikilla on oma call sign. Kaikki on vähän Motorolia ja Giveä. Semmoista kapinallisuutta pitää elämässä olla ja vaali. Hyvä. Nyt jos tässä, niin sitten lähetys lopetetaan. Näitä joku, joka voisi haastatella, se liittyy tähän kirjaprosessiin. Miten etten ryömi myyriä? Sisäinen turvallisuus, kontrolli. Sen takia kaikille tehdään vahvistettu henkilöllisyys. Minä tiedän. Voin ottaa yhteyttä ja soittaa Milla C:lle, että hetkinen Milla, mitä sä siellä oikein puuhat? Miksi sä tuommoista teet? Onko Millalla sitten siihen tekoihinsa ja sanoihinsa perusteet, jotka on yhteisöllisesti rakentavia, niin se on sitten asia erikseen, mutta asioista voidaan ja pitääkin keskustella. Näin. Kiitoksia seurannasta. Tässä ensimmäinen koelähetys. Sitten mennään viikkolähetyksiin ja näin eteenpäin. Oikein hyvältä tuntuu palata ääneen, mutta tosiaan 3. työmatka painaa nyt sarjassaan päälle. Ne on kaikki Fennomaata, ne on kaikki eteenpäin suomalaisuuden, ystävyyden, rauhan ja järjen ja uusien mahdollisuuksien puolesta koitetaan tehdä nyt parhaamme, että saadaan pelastettua se, mitä pelastettavissa on, eli suomalaisuus. Kiitos kaikille lähetystä seuranneille.